Tästä se alkaa. Luotan ilmoittautumisia. Siihen asti on tasasta. Siihen asti, jos menee pitkästi, se on ihan ok. Niin tähän mukaan. Ja menee tää ensimmäinen mutka sisällä. Lasketaan 101, 102, 103, 104, 105. Ja sillä me myös kontrolloidaan tavallaan sitä aikaa, minkä se varjo tarvii auetakseen. Se miten tämmönen puetaan yksinkertaisesti tulee. Tietysti hanska tulee alle. Niin vasen käsi, etusormi, keskisormi tosta läpi. Seuraavana tulee sitten se vielä helpommin. Koskaan ei hypätä yksistään, aina on kavereita. Mutta kun kaverilla jeesaa. Katso siitä. Avataan ovi, purkitaan hyvä paikka. Ollaan tarkistettu teidän kamat. Mä otan sen hinnan, sit tulee ovelle. Mä menen toinen käsi taakse tonne. Vähän eteenpäin. Ei vielä. Kato haistus jotain turvaa, mutta se oli harha merkitys. Tässä onks tää nyt ok? Okei. Mene. Jalkoja vähän mene. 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 Tää pitäisi osata, jotta voidaan lähteä kriittään. Niin Noora olisi heti 30 senttiä niin kuin nokkaa kohti enemmän. No niin, ollaan jo nyt ollaan vähän jäänyt. Jos täällä olisi tyhjä takana, niin mä peruuttaisin. Putoo plumps tänne pohjalle, niin mä peruuttaisin tänne ja siinä kohtaa mä sitä tänne näin. Hyvä. Tulee se sieltä. Tulee oikeesti hyvä. Yes. No nyt mäkin meni vähän valpasin näin. Joo, vähän jännittää, mutta katsotaan. Kuinka vähän? Vähäs, ihan pikkusen. En mä tiedä, vielä ei oo konkretisoitunut. Ehkä sitten pääsee koneelle. Jättääkö? Siis, no sopivasti tällä kohtaa, että fiilinki on hyvä. Pudottelette korkeuksia sillä lailla, että saatte tänne sen 600 reivän. Tämä on nyt tänään nimenomaan tullut.
Heikki. Ihan just lähdette vähän hakemaankin tästä. Joo, kyllä. Ihan tylsää olisi. Vähän jännittämättä. Sitähän tässä lähtiin hakemaankin. Kyllä. Ihan tylsää olisi. Lähtekää kaikki mukaan vaan. Mitä sulla meni? Se vielä vähän matkaa. Hyvin meni. Ja vittu, sehän aukes. Ja sen jälkeen olikin hyvä fiilis. Ihan uskomaton fiilis olla tuo ylhäällä. Eikö ookin? Oh. Yes. Yes. Eli mulla mä voin viedä sen pois. Ihan päälle. Sama juttu. Hyvä taivutus. No. Tosiaan ne kädet vaan. Joo, alas. Ne piti pistää niinku alasuuntaan. Joo. Hyvä näin. Hei, kiitos tästä paripäiväisestä, että olitte matkassa. Tästä tää homma lähtee liikkeelle. Niin kuin puhuttiin kaikkien kanssa, tää on alkua vasta. Tää on vasta nyt se pikkuinen maistia niistä hyppäämisestä. Ja tästä